olen kanaria, mä astun aurinkoon, mua naiset piirittää, myös mulla kääntyypä. Hei Gran Canaria, nyt öljyt vartaloon, hei baby näytän tien, yön läpi aamuun vien. Hei Gran Canaria, mä astun aurinkoon, mua naiset piirittää, myös mulla kääntyypä. Hei Gran Canaria, nyt öljyt vartaloon, hei baby näytän tien, yön läpi aamuun vien. Saarelle saapuu myös lupaava muusikon alku Nikke, jonka tavoitteena on tutustua ainakin Gran Canarian vilkkaaksi huhuttuun musiikkielämään. Tulin nyt tänne Kanarialle vähän tsekkaa, että mikä tilanne täällä tutustuu tähän tulivuodesta koostuvaan saaren rykelmään. No kyllä mä itse asiassa kerran täällä aikaisemmin ollut ihan eka eteläreissu koskaan. Se jää mieleen, että ihan hyvä mesta. Kyllä mä uskon, että nytkin ihan hauska reissu tulee. Ei kannata kaiken näköistä keksiä touhuumista. Ja kyllä mä tykkään lähteä silleen niin retkelle. Et niin kun himasta lähdetään pois ja siitä ympäristöstä, niin tulee sitten himaa niin rahaa mukaan. Mieluummin lähtee silleen niin kuin ottaa sinne lompakkoon vähän jotain, että voi sitten reppua täyttää matkan varrella. Tai lähde niin kuin reppu täytenä liikenteensä. Et se on parempi täyttää sitten reissun myötä. Joo, ettei nyt ihan tule mitään kulttuurisotkia tässä heti lyhän niin päälle. Niin mennään enkaan tuonne niin Kontulaan. Paikallinen Kontula näyttää kyllä paljon siistimmältä kuin oikea Kontula. Täällä on jengi jotenkin vähän paremmin ruodussa. Kato Pasi, terve. Mitä äijä? Ei pitkä aikaa nähty. Miten mennään? Paremmin kuin muilla. Se on oikea. Aina positiivinen. Hei, pitäis päästä parturiin. Lähdetään katsomaan. Katsotaan, jos meillä on tuota... Parturi löytyy kyllä, mutta en tiedä onko aikoja. Siinä on vieressä parturikampa, mutta on pari ihan mukavan näköistä leikkaajaa. Näyttää ammattitaitoiselta. Se on tärkeää. Ei ole niin väliä, mitä ne leikkelee, mutta kunhan... Kunhan leikkaaja on hyvän näköinen, se riittää. No 72, sillä on vielä omat hampaat. Mikä niin ironista, että tuota, niin hyvän näköinen voi näytellä rumaa, mutta rumaa ei voi näytellä hyvän näköistä. Hei Pasi, jos multa leikataan tukka, niin sähän voit lakkaa sun kynnet. Näin lähellä, ettei lähde Rovaniemelle takaisin. Mä oon nähnyt äijä, jolla on rinnakin. Niin mutta ootko sä koskenut niitä rintoja? En ootko kattonut kaupunkia. Sä voit toimia tulkkina, jos sä kyselee jotain. Niin tota... Sanot sitten vaan, että samalla kuin Angelina Jolielle tai Katy Perrylle, jompikumpi. Niin, ei olisi kierrätys. Missä minulla on kortaudella Angelina Jolie? En minulla ole kortaudella. Angelina Jolie. Angelina Jolie, se on bueno. Nikke on matkannut Puerto Ricoon tapaamaan trubaduuritaiteilija Alex Castia. Okei, okay, nyt ollaan täällä tuota Puerto Ricoon huipulla. Pitäisi tavata Alex Cast. Niminen erittäin hieno mies, joka soittaa kitaraa ja laulaa. Moro! Mitä äijä? Mitäs tässä? Mitä siitä on? Oletko pitkään ollut täällä? Mä tulin 2 kuukautta sitten tänne. Okei. Okay. Mä lensin tänne, mulla oli kaikki eurotilillä. Mä maksoin, okay. maksoin vaan laskut pois ennen kuin lähin ja nyt on pikkusen enemmän, että no hätä. Pitäisikö mennä pokan mui? Ei, mikään mahdoton ajatus. No kai niitä on täällä. Niin. Tai sitten niin kanarialaiset niin pystyy niin lisääntymään niin miehen kesken, se olisi kyllä aika outo. Jos on vain yksi sänky, mä en nukku sun kanssa. Se on varma. Hierontasession aikana Alex ehtii jo vähän ihastua häntä hieroneeseen kaunottareen. Meidän rakkaustarina loppui niin lyhyesti, mutta aina tuun muistamaan häntä. Se sano kyllä, että niinku see you. Kyllä sä haluaisi nähdä uudestaan. Niinkö me? Joo, joo, kyllä se sano. Mä olen ehkä takki. Mikä sä hakeus? Mä käyn hakemaan. Aleksihan saa aina vähän odotella sen, kun lähtee niin pyöriin johonkin. Se on aina vähän unohtuu noita tavaroita. Unohtuu, että sä saa noita numeroita sitten haettua. Anteeksi, tavaroita haettua takaisin. Sikä mitä meikä sai. Sä sait sen. Mitä sä? Se oli kyllä hyvän näköinen jigu. Oli. Se oli vähän ylikypsä, mutta no hävää. Eikö? Minkä ikä? Ai niin, ei naiset saa kysyä. Että mutta... ei saa. Tiedätkö, miksi ei saa kysyä? Mä veikkaan. Tiedätkö, miksi ei saa kysyä? En mä sitä mä en tiedä. Se ei ole koskaan selvinnyt, kun mä aina kysyä. Mä tiedän, miksi ei saa kysyä. Koska muuten tulee mörkis, jos sä tiedät. Joko se on liian nuori tai sitten liian vanha. Niin joo. Paljon parempi, että niin, sä itse ei jättänyt, mikä ikäinen se on. Sä oot... sä päätät sen iän. Sä oot 25. Vaikka oikein niin kuin ikä olisi varmasti 40, mutta... Mikä eläin sä olisit, jos sä olisit eläin? Sika. Saying I love you is not the words I want to hear from you. It's not that I want you,
not to say that if you only knew how easy it will be to show me how you feel. Modern world is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I already know. What would you do if my heart was torn in two? Modern world's to show you feel that your love for me it's real. What would you say if I took those walls away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. Now that I've tried to talk to you and make you understand, all you have to do is close your eyes and just reach out your hand and touch me. Hold me close, don't ever let me go. Modern world is all I ever needed you to show. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I already know. What would you do if my heart was torn in two? Modern world's to show you feel that your love for me it's real. What would you say if I took those walls away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. Nikke ja Alex ovat lähteneet paikalliselle pienlentokentälle ja Nikellä on edessään elämänsä ensimmäinen laskuvarjohyppy. No tuossa päin, että pitäisi mennä tuonne dyynäillä. Mä kävelen lentokoneeseen, hyppään alas ja tuun dyynäillä. Mitä sä oot mieltä asiasta? No, sulla oli helvetin hyvän näköinen te iPad. Jos tapahtui jotain, että you slam on the floor, saanko mä se iPad? No sovitaan sillä, että sä saat iPadin ja mun rakas poika Daniel saa sitten kaiken lopu. Loistava! Näin sä teet. Sorry Daniel, mutta pakko se on kysy. Tää on pikatestamentti. Put your hands on my knees, push you up. Ennen lentokoneeseen pakkautumista, Nikke pääsee tandemhypyn pikakurssille. And we have to tight the bottoms. We'll be tight and together. Yep. We'll say ready, set and go. Sä olet asun löytänyt uuden poikaystävä. Sä oot tosi hyvä jatka, mutta toi jatkaa mun paras kaverit ainakin tänään. Sori. No, ei se mitään, mä sain iPadin. Kaikki hyvä. Kiva tulla tosi hyvän kaverin kanssa, kun harrastaa tällaista eksyrimurheilua, kun se toivoo vaan, että mä kuolen ja saan mun iPadin. Arvostan se, että sulla ei ole minkälaista niin kuin itsesuojelun vaistoa.
seuraava kerran, kun mulla pitää koettaa joku moottoripyörä, jos ei ole niinku jarruja, mä soitan sulle. Ainoa hyppy, mikä meikän vetäs on syrjähyppy, ja se loppu siihen kyllä. Täällä on nuuskat ja rahapusseja, voisi ilmas vetää. Nölleen, kato, kun ei tuo polttaa, kun se tulee niin kovassa ilman nuuskaa. Tää on mun nuuskalaukku. Tiedätkö, mikä on paras juttu? Vaikka sä paskat housuun ja se menee tuon läpi, tuo jatka pesesi. Se kuluu hinta. Nikke on saanut laskuvarjohyppykurssinsa päätökseen ja valmistautuminen hyppyyn voi alkaa. Nyt pitäisi sitten saksalainen äijä köytettynä selkää hypätä lentokoneesta alas seuraavaksi. Saa nähdä miten käy. No niin jätkät, nyt mennään vittu sinne laskutumispaikalle ja mennään hakemaan Nikke, kun se tulee alas. Mennään. Tässä on ne lajomaiset, joka menee niinku noutamaan niinku lusikalla niinku oma friendly tai aviomies tai veli tai kanoppi. Kanoppi olisi muuten hyvä paikalta, että hienoa nähdä mikä tapahtuu. Mutta hei, Nikke omaisille, että niinku, se oli kyllä urhea jätki. Oli se. Mutta mä sain nää ja iPadin. Kaikki muut meni sen pojalle ja oli se mukava jätkä oikeesti. Oli mukava tutustua. Itketään jo vähän. En oo ikinä omistanut iPadin ennen. Että tolla puolella on hautausmaa, tolla puolella on sairaala. Sen laskeutumispaikka on suora meidän eteen. Kyllä vähän jännittää Niken puolesta. En mä usko, että se kuolee. Koska yleensä ne parhemmat kuulee ensin. Toisaalta se, niin kuin, jos jotain tapahtuisi, se voisi jatkesta tulisi legenda. Suomalainen mies hyppäsi lentokoneesta. Unohti laskuvarjokoneessa. Kiroili koko matka alaspäin ja soitti tyttöystävälle. Tai entiselle tyttöystävälle. iPodin meni Aleksille jo, et saa sitä. Richie Valensky niin kuin, ja Buddy Holly tuli niin kuin, lentokoneesta alas. Niillä ei ollut niin kuin, laskuvarjo, mutta melkein siinä. Se on melkein sama homma. Ainakin se olisi hyvä tekosyy niin kuin olla doka. Että oli niin hyvä jatketa. Pakko laittaa niinku Facebookin. iPadilla totta kai. Oma status. Oh, ja hatuun lausin. Nikke, oi. On tää kyllä aika. Siis toisaalta tää on oikeesti aika ruma hattu, mutta nyt me ollaan biitsillä. Tää on nudisti biitsi. Nikke on valinnut oma spotti. Täällä niinku jengi tulee niinku suuremaa läheisiä. Semmoisia ihmisiä, mikä on ollut tarpeeksi urhea ja tyhmä hyppä lentokoneesta. Jos mä olisin Nikke nytte, mulla olisi mielessä varmasti semmoinen biisi kuin I believe I can fly, I believe that will surely die, I think about it every night and day, jump from the plane and smash away. Tää on lentokone. Tää on Nikke. Meikän rakentaa niinku Nikkelle semmonen pikku risti, mikä me voidaan sitten laittaa sen hautaan. Rest in pieces. Nome Patri, Filti ja Spiritus Forti. Amen. Onko meillä lapio mukana? On mulla niinku semmonen kertakäyttö lusikka, mutta no. Ei se kuitenkin niin iso aja ole, että niinku. Lentokoneessa Nikke valmistautuu pikkuhiljaa jo hyppyynsä. Huhhuh! Jatka vaan meni näin. Joo, siis pyörittiin siellä. Se oli niinku se pilven läpi silleen niinku pum! Miltä se tuntui mennä pilven läpi? No ei siinä, ei se sattunut ainakaan. Mikä on parempi, olla niinku tyttön kanssa vai hyppää lentokoneesta?
molemmat on hyvät puolensa, mutta tää oli niinku rock and roll, voi sanoa. Tää on rock and roll. Selvisi hengissä. Nikke, the champion. Hei, tarkoitanko taita mansaa se iPad? Siikö? Se on Nikke, siinä on vielä kivet ja kaikki. Tässä mun hauta? On, on. No mä en mene sinne vielä, onko se hauta? Mun sä olit pilvessä, punottuko niinku silmät tai jotain? No ei tälle. Vähän niin. Haluat sä koittaa vielä kerran? Kun se iPadin juttu. Been here, done that. Fuck. My iPad! Jaha, täällä oikealla puolella näkyy joku hullu suomalaisturisti. Mä en tiedä, onko tää jotenkin rannalle ajautunut meritähtä jotain. Nikke Saarela. Vähän punakamman näköinen kuin mitä viimeksi. Tää on tehnyt parempaa sulle kuin mitä toi leirintäalue. Nikke is like the coolest guy I've met. He reminds me of a young me. Ei, voitko nyt antaa vähän yksityisyyttä? Nikke on vähän semmonen, kun Nikke yrittää viedä meitä hurttuuden teille. Kyllä. Sinne me emme lähde. Mutta kuullut semmoista kysymystä, että onko Nikke Saarela gay? Kaupungilla siitä puhutaan aika paljonkin. Nikke Saarelalla on semmonen omituinen viehätys noihin alastomiin miesvartaloihin. Mutta oikeesti kuvaatko meidän kikkeleitä nyt tähän ohjelmaan? Käkkis Arhimäellä on se sama, mutta lähinnä omaa alastomaan vartaloon. What do you want to walk us down, leaving you alone to face the truth that you be hiding from? It was her, wasn't me, believe me, blame me, feel pleased that you're my friend, that she was deeply near. Nick, Mike, what you gonna do when you reach the age of 62? I'm a lonely man who don't understand the pain I'm going through. But it was not your fault but mine, and it was your heart on the line. I really fucked it up this time. Didn't I, my dear? Go in for the kiss. James? Yes? You ready for the big game, buddy? Ball ready, mate. Why is this on camera? I know this is new to you, but that actually isn't golf. No hockey, boys. If in a minute we have like a competition with Finns against the English, don't you think the English are in a better position? Yeah, that we're, there's only one winner there. Ainoa vaikka meillä on se yksi italialainen kääpiö meidän joukkueessa, joka pelaa naisten mailla, koska se on niin pienet kädet ja. But he's actually half an Italian, so it doesn't count. We were only 2.5 Finnish guys. Yeah. You know, we could nitpick and count stuff and do maths and statistics and science, but it's pretty clear to me we've won. There's no need to talk about it anymore, so I think, well done. Yeah, well done for winning, guys. Yeah. Well done. Yeah, well done. Thank you. Yeah. Thank you, sir. Yeah. Thank you. You have the best player, but Finland wins. Anyway. I guess. But you're the best, I think, in this sports. Playa del Inglesissä Nikke on lähtenyt Kontulan helmeen, josta hän toivoo löytyvän hieman vetoapua lauluuralleen. No niin, nyt ollaan täällä Kontula helmessä. Paikallinen sauna, suomalainen sauna. Pitäisi tavata legendaarinen Jari Karjalainen, joka toimi Hausmylly-bändissä laulajana. Kato, siellähän itse maestro onkin. Terve Jari. Hyvää päivää. Mitä mestari? Suut aina pullaa. Hei, kato, nyt on sellainen tilanne, kun mä oon täällä Kanarialla nyt päätynyt olla koko talven, niin pitäis täräyttää joku timanttinen Suomen biisi narulle. Onks mitään ideoita? Oh, mä oon suunnitellut jo valmiiksi. Ootko? Kyllä. Juman chuikka. Mulla on se yks ylimääräinen ralli, mikä kaipaas niinku uudelleen käsittelyä. Se oli tämmönen kummallinen orkesteri nimeltä Kansan suosikit. Ja tehtiin sitten biisi nimeltä Suomalainen rakkaus. Ja koska tää nyt on saari täynnä härmäläisiä ja kaikilla on lomalla hyvä tunnelma ja jne, niin mun mielestä se voisi sopii tähän tilanteeseen nyt niin kuin nenäpää. Itse asiassa kyseinen kappale on mulle tuttu. Mä en tiedä, että sä oot Sakukasen laulu. Joo. Mulla on tossa yksi kaveri tuolla Mesindariossa, se on siellä studio ja ne tekee kaiken näköisiä äänityshommia siellä, niin voisi lasahtaa sinne paikan päälle ja pistää rallipukkiin. Joo, sillä on tämmönen hämmästyttävä historia, että tämmöiset henkilöt kuin Esa Anderson ja niin Tero Kaikkonen olivat aikanaan duuninsa puolesta tuolla jossakin kummallisella
kummallisella business kautta markkinointiluennolla, jota veti Sarasvuo. Ja se oli heidän mielestään niin tylsää läppää kuunneltavaksi, että ne rupes tekemään huvikseen tommosia niin kuin puoliksi kieliposkessa meiningillä tehtyjä iskelmäsanoituksia. Ne sen 8 tunnin aikana rääpäs siinä niin kuin 20 biisin tekstit, ja niistä yksi oli suomalainen rakkaus on vahvempi kuin muut. Nikke on päässyt perille studioon, ja levytyssessio pääsee vähitellen käynnistymään. Siinä on lyrics. Okay. Ei muuta kuin halluttamaan. No heti eka nyt tulee myös, että mitä tämä ensimmäinen laine tarvitsee? Hirven lailla päästykkäin soitimella käy. En minä tiedä, se on jotain. Kuka täällä on kirjoittanut? Language of love. Musta tuntuu, että vähän joutuu nyt vilkuilemaan, mutta ei se varmaan nyt haittaa. Niin, et kerennyt tuossa automatkalla opettelemaan sitä ulkoa vielä. Ei nyt ihan jäänyt vielä ihan sillä. Puhuu tässä äijä, joka on niin lahopää, että mä kerran keikalla. Mulla oli karaoke vehje, eli niin sanottu teleprompteri. Biisin teksti meni siellä niin aina piilossa tuossa niin kulmamonitorin päällä. Siinä oli näyttö, mistä tuli teksti ja näin. Niin kerran mä niin katon sitä tekstiä, biisi kulkee ja katon sitä monitoria. Ja mä kerkeen unohtaa sen lainin jo siinä kohtaa, kun mä nostan pääni ylös ja pitäisi alkaa niin laulaa. Niin tapahtui niin sanottu jäätyminen. Tapahtui jäätyminen, kyllä. Suomalainen rakkaus on vahvempi kuin muut. Suomalainen rakkaus, hei mikset sä jo tuu? Suomalainen rakkaus, nyt avaa sä jo suus. Suomalainen rakkaus on vahvempi kuin päästykkäin soitimella käy. Suomalainen uroskarhu paria ei näy. Kauan etsii oikein löytää, loppua ei näy. Maa ja tanner tömisee eteenpäin kun käy. Suomalainen rakkaus on vahvempi kuin muu. Suomalainen rakkaus, koska sä heitu suomalainen rakkaus, jää auki muiden suut, kun suomalainen rakastaa, niin huojuu koivupuut. Kun onnen lupaus annetaan ja rakkaus kukoistaa, lunta tupaan jäätä loskaa antaa tulla vaan. Ei kai kukaan aavista nyt sitä enää voi, parin löytäessään suomalainen hekumoi. Suomalainen rakkaus on vahvempi kuin muut. Suomalainen rakkaus, koska sä heitut suomalainen rakkaus, jää auki muiden suut, kun suomalainen rakastaa, niin huojuu koivupuut. Mieltä kaunis nainen lämmittää. Nainen vastaa hymyllään ja lisää hämmentää. Sävelen kun yhteisen molemmat löytää. Koko elämänsä jakaa ja saunaa lämmittää. Suomalainen rakkaus on vahvempi kuin muun. Suomalainen rakkaus, koska sä heitut suomalainen rakkaus, jää auki muiden suut, kun suomalainen rakastaa, niin huojun koivupuut.
suomalainen rakkaus on vahvempi kuin mun suomalainen rakkaus. Koska sä heitut suomalainen rakkaus jää auki muiden suut. Kun suomalainen rakastaa, niin huojuu koivupuut. Suomalainen rakkaus on vahvempi kuin muu suomalainen rakkaus. Koska sä heitun suomalainen rakkaus jää auki muiden suut. Kun suomalainen rakastaa, niin huojuu koivupuut.